Paljonko se kello on 8.06. Siis mä en oo mikään hifistelijä, mun nyt kun on tullut hankittu tää Apple Watch, niin tuntuu ainakin siltä, että olisi jollain tavalla helpottanut elämää. Ehkä joku tällainen perus lume-efekti, mut ei se mitään. Halvalla lähti, niin miksi ei? Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Ei kun seis! Haloo? Tää on vähän huurus. Näet sä? Okei. Ensinnäkään tänään ei pitänyt tehdä mitään. Tota ei edes pitänyt tapahtua. Sitä ei tapahtaa. Okei. Tapahtuuhan mulla tää Apple Watch tässä näin. Mut mun pitäisi olla ihan jossain muualla kuin missä mä oon. Kerrosta lisää. Mun kuulokkeet. Voi. Vaikka se 3 vuotta sitten. Joka tapauksessa pitkä aika sitten mä laitoin tällainen tavoitteen, että mä tuun asua Helsingin keskustassa. Ja nyt mä asun ja hemmetti tää on kyllä helpottanut elämää, että on pankit lähellä, kaupat lähellä, R-kioski on lähellä. Pääsee pelaamaan Veikkausta. Mut siis kaikki on oikeasti tässä ihan sydämen lähellä. Jos haluaa Vantaalle, pääsee Vantaalle. Jos haluaa Espooseen, niin sinnekin pääsee. Tosi paljon helpottanut ja on kyllä tyytyväinen siihen, missä mä nykyään asun. Seuraavaksi ollaan menossa tuohon Espresso Houseen. Istahetaan siihen vähän editoimaan tämän päivän jaksoa ja jatketaan siitä. Pääsin tänne Espresso Houseen. Mä tulin editoimaan eilistä videoa. Mä törmäsin Aleen täällä. Ale on mun henkilökohtainen manager ja tää me laaditaan jotain ihan jäätävää suunnitelmaa tulevaisuutta kohden. Onko sulla suunnitelmia ja tavoitteita tälle vuodelle? R-kioskilla, vähän Veikkausta. Sori. Kato, mitä äijä? Mitä pitkästä aikaa? Moi! Nähdään taas. Hyvää uutta vuotta. Moi moi! Moikka! Ootko me ready? Mutta nyt jatketaan matkaa. Käydään Jamin luona kylässä. Ja mennään sen jälkeen sitten näkee lisää. Bro! Seuraatteko te mua? Seuraan sua. Noniin, moro! Ale. Kyllä sen pitäis, kun se menee 7-7. Ne ei ainakaan tästä. Ootko varma, että se lähtee täältä? on. Moro. Tässä Stacella, eikä näy tässä taulussa 77.
näytti just siltä, että mä jossain ihan väärässä mestassa. Älä mun lippu. Pidättäkö? Mun lippu ei toimi. Tai siis mä en löydä. Kokeillaan uudestaan. Heti kun toi bussilippu on jossain muualla kuin siellä omassa lompakossa, niin heti kaikki häviää. Sen takia järjestys onkin tärkeä. Käydään vähän hakea pizzaa. Kenko ananas. Joo. Ei. Yes. Kiitos. Montako tonnia mä saan tästä? Sä saat asiakkaita. Asiakkaita? Joo. Okei, hyvä. Tulkaa. Kaikki tänne Bumeen vaan. Bumee kaikki. Kato nyt. Näin. Mut me tullaan Bumeen. Tervetuloa. On huikea toi puri. Oli kyllä hyvä tyyppi. Mä en tiedä, että tuolla on biljardipöytä. Siellä karaoke löytyy. Löytyy vaikka mitä. Oh my day. Oh my day. LSD in the blood and probably died by overdosing all up on these drugs. High school parties, days of our lives. Living so hard, tomorrow we're gonna die. Taas täällä keskustassa, mutta en oo yksin. Hola. Täällä on Hamsa. Moi. Hamsa on ihan jäätävän kova tanssija ja tänä päivänä opettaa tanssia myöskin, eks? Jep. Kyllä, Arasessa. Harmi kun mä oon nähnyt sua. Mut hei oikeesti, seuratko tätä jäbää? Ihan vitu kova jätkä. Hienoa, että se lähtee tekemään duunia. Ja sillä on vitu mahtavia ideoita tulos varmasti. Mä oon tanssija, hard work. Hei. Ja käykää tsekkaa. Shameless. Shameless. Arasha ja minä, Hamsa ja Adda. Me tehdään Shameless-ryhmää, hävyttömät tanssijat, saatana. Ne muuten tanssi Seagullsissa. Juu! Elikkä käykää Chica Seagullsia pelit. Siellä on aina tanssi vetää vähän movei. Siellä te näette nää. Ja tähän mä päätän tämän päivän blogin. Kiitti teille. Päätös tälle illalle.